Kiitoksia Joona ja kiitos kaikille, tosi kiva olla täällä tänään puhumassa. Mä tosiaan tuun Helsingin yliopistosta sosiaalipsykologian oppiaineesta ja olen siellä väitöskirjatutkijana. Itse asiassa palautin mun väitöskirjan esitarkastukseen tuossa syyskuussa. Kiitos. Se on siellä nyt sitten prosessoitumassa ja jossain vaiheessa toivottavasti on sitten väitös tässä ensi kevään aikana. Mutta täällä on tosiaan puhumassa nytten otsikolla kysy ja neuvo aikuissosiaalityössä, case alkoholi. Ja mä oon koittanut nyt jäsennellä tämän esityksen tällä lailla kolmeen osaan, eli ensin puhun ihan lyhyesti, hyvin lyhyesti yleisesti mini-interventiosta aikuissosiaalityössä. Sitten keskityn kysymykseen siitä, että no minkä takia aikuissosiaalityössä kannattaisi nyt sitten kysyä alkoholin käytöstä ja antaa aiheeseen liittyviä neuvoja. Ja sitten viimeisenä ja laajimpana käsittelen sitä, että miten sitten kannattaisi kysyä alkoholin käytöstä ja antaa aiheeseen liittyviä neuvoja aikuissosiaalityössä. Toi viimeinen osuus etenkin, niin siinä mä nostan sitten esiin tuosta mun omasta tutkimuksesta kaikenlaisia esimerkkejä. Mutta tosiaan ensin lyhyesti tämä mini-interventio, kuten nyt on tullut tänään moneen kertaan esille, niin koostuu ongelmakäytön tunnistamisesta, lyhytneuvonnasta. Mä halusin tässä korostaa vielä sitä, että mini-interventio ei sinänsä ole mikään yksi tai yhtenäinen käytäntö, vaan tällainen hyvinkin laaja interventioiden perhe oikeasti käytännössä, mitä tosi moni eri monien alojen ammattilaiset voi työssään hyödyntää. Ja siinä sovelletaan hyvin monia tällaisia motivoinnin, itsesäätelyn, pystyvyyden vahvistamisen tekniikoita itse asiassa, sit jos näin sosiaalipsykologisesti sitä lähestytään. Ja kuten myös on tullut ilmi, niin terveydenhuollossahan mini-interventiota on Suomessa ja muuallakin kaikista eniten hyödynnetty ja myös tutkimusta tehty tähän mennessä. Terveydenhuollon ja sosiaalityön kontekstit ei ole samanlaisia ja sen takia onkin tosi tärkeää pohtia sitä, että minkälaisia erityispiirteitä mini-interventiolla voisi sosiaalityössä olla. Ja kun mä puhun tässä nyt sosiaalityöstä, niin puhun siis koko ajan aikuissosiaalityöstä. Mä en tuohon esitykseen halunnut sitä kirjoittaa koko ajan aikuissosiaalityönä, kun se on niin kamalan pitkä sana, mutta siitä tosiaan puhun ja siitä mun tutkimus myös nimenomaan käsittelee. Ja sosiaalityöstähän yleensä haetaan apua ihan tällaiseen arkielämän selviytymiseen. Tässä mielessä voisi ajatella, että puheeksiotojen neuvonnan sisältönä voisi sosiaalityössä olla ainakin se, että annetaan palautetta näistä asiakkaan alkoholin käytön sosiaalisista riskeistä ja sitten koitettaisiin niitä vähentää. Että se voisi olla sellainen niin kuin jonkunlainen lähtökohta tähän hommaan. Mä tämän slaidin lisäsin tuossa äsken pikaisesti sen takia, mitä oli tuossa puhetta aikaisemmin aamupäivällä, oli kysymys tästä, että no otetaanko sosiaalityössä sitten puheeksi ja kuinka usein otetaan. Niin kuin Jaana sanoi, niin siitä on tosi vähän tutkimusta ikävä kyllä olemassa, että terveydenhuollon puolella tiedetään tästä paljon enemmän. Mutta ne tutkimukset, mitä on olemassa, niin Iso-Britanniassa on toteutettu yksi tutkimus, jossa noin puolet ammattilaisista sanoi, että juu, he kysyy alkoholin käytöstä usein tai erittäin usein, ja sitten toinen puoli taas sanoi, että harvoin tai sitten ehkä ei koskaan. Australiassa joka toinen ammattilaisista ilmoitti, että he on antanut alkoholin käyttöön liittyvää neuvontaa asiakkailleen, joka 2/5 sanoi, että he on ohjannut asiakkaitaan päihdehoitoon. Suomessa tutkimusta on ikävä kyllä todella vähän tästä asiasta, että se on Leena Alho, joka oli tuossa aamupäivällä puhumassakin, niin hän väitöskirjassaan joitain lukuja tähän sai sen oikeastaan, että joka toinen asiakkaista sosiaalihuollon peruspalveluiden ammattilaisten asiakkaista Suomessa ilmoitti, että heiltä on kysytty alkoholin käytöstä viimeisen vuoden aikana. Että toi ehkä antaa jonkunlaista kuvaa
tilanteesta. Alhon tutkimuksessa usein nämä ammattilaiset ilmoitti, että he kysyvät asiakkaan alkoholin käytöstä yleensä tilannearvion yhteydessä sosiaalityössä. Että se oli se tapa. Mutta lukuja siitä, että kuinka usein tapahtuu, niin sitä ei tiedetä. Menen nyt sitten tähän miksi-kysymykseen, eli minkä takia on tärkeää kysyä alkoholin käytöstä ja antaa aiheeseen liittyviä neuvoja. Aikuissosiaalityössä niin ensinnäkin nyt tämä ihan yleinen tausta, että alkoholin ongelman käyttö on yleistä. Ja se, että mitä varhaisemmassa vaiheessa ongelmakäyttöön puututaan, niin sen vähemmän sitten on haittoja odotettavissa ja päihdehoidon tarvetta odotettavissa, eli aikaisin kannattaa puuttua. Ja tämä tietysti pätee muissakin konteksteissa kuin sosiaalityössä. Sitten on myöskin niin, että suurin osa alkoholin ongelmakäyttäjistä ei päädy ikinä tekemisiin varsinaisten päihdepalveluiden kanssa. Tämä tiedetään, että näin on Suomessa. Ja tämä luonnollisesti sit tarkoittaa sitä, että peruspalveluilla nimenomaan on tosi olennainen rooli tässä varhaisessa puuttumisessa. Ja siinä, että saadaan tunnistettua alkoholin ongelmakäyttö ajoissa ja neuvoja annettua. Mini-interventiota kannattaa tässä varhaisessa puuttumisessa hyödyntää sen takia, että se on todettu tosi tehokkaaksi keinoksi puuttua alkoholin ongelmakäyttöön ja tosiaan sitten edistää tätä varhaista puuttumista. Sitten kolmanneksi se, että alkoholin ongelmakäyttö ei näy päälle päin yleensäkään ja just sen takia asiasta pitää kysyä ja puhua. Mini-interventio auttaa tunnistamaan tämän ongelmakäytön jo silloin, kun seurauksia ja haittoja ei vielä ole havaittavissa. Toi kuvio tuossa havainnollistaa asiaa vähän, eli juurikin se asiaan koittaa tuossa viestiä, että mini-interventio on siis suunnattu alkoholin riskikäytön ja haitallisen käytön vaiheissa oleville etenkin. Ja kuten huomaatte tuosta, niin alkoholin riskikäytön vaiheessa tosiaan on olemassa riski alkoholihaittojen kehittymiseen. Se on huomattava, mutta mitään tällaisia haittoja tai riippuvuutta ei vielä ole havaittavissa. Eli jotta nämä käyttäjät voitaisiin tunnistaa, niin sen takia kannattaa kysyä. Mini-interventio soveltuu periaatteeltaan sinne, missä asiakkaita kohdataan, eli se soveltuu erinomaisen hyvin sosiaalityöhön, jossa asiakkaita kohdataan. Ja on tosi lupaava ja otollinen ympäristö sosiaalityötä mini-intervention hyödyntämisen kannalta. Sosiaalityön asiakaskohtaamiset on usein vähän pidempikestoisia, intensiivisempiä ehkä kuin terveydenhuollon puolella helposti. Ja ne tarjoaa mini-interventiolle tosi otollisia tällaisia vuorovaikutuksen hetkiä, että milloin tämä mini-intervention voidaan tehdä ja aiheeseen tarttua. Sitten tällainen asia, joka nyt liittyy nimenomaan sitten sosiaalityöhön, niin on se, että alkoholin ongelmakäyttö on sosiaalinen ongelma. Niin kuin sanoin tuossa aluksi, niin tavallaan se, mitä voisi ajatella mini-intervention sisällöksi sosiaalityössä, olisi nimenomaan keskittyminen niihin alkoholin käytön sosiaalisiin riskeihin ja niihin niin kuin fokusoituminen, koska se on sosiaalityön ytimessä tämä asia. Tuossa on pitkä lista kaiken näköisistä muista ongelmista, elämänhallinnan vaikeuksista, joihin alkoholin ongelmakäyttö usein kietoutuu ja liittyy. Ja siitä tosiaan voidaan huomata helposti se, että pyöritään sellaisten asioiden kanssa, jotka on sosiaalityössä tosi olennaisia. Ja sitten tosiaan tämä asia, että ylipäätään sosiaalityössä usein tilanne on se, että monet elämänhallinnan vaikeudet, ongelmavyyhdit, ne saattaa kasautua. Eli nämä monet ongelmat saattaa olla läsnä yhtä aikaa ja sitten taas vaikuttaa toisiinsa. Ja tällaisiin niin kuin ongelmavyyhteihin, niiden ratkomisessa, niin tarvitaan nimenomaan sosiaalityön ammattitaitoa ja sitä kykyä nähdä se asiakkaan elämäntilanne kokonaisuutena, mikä on ilman muuta sosiaalityön vahvuus tässä mini-interventiossa. Ja
hahmottaa nämä monitasoiset tarpeet, joita asiakkaalla on sitten liittyen näihin erityyppisiin arkielämän haasteisiin, joita voi sitten ilmetä, johon alkoholin ongelmakäyttö osaltaan helposti sitten vaikuttaa. Joo, ja mini-interventio tosiaan istuu mainiosti osaksi sosiaalityön tilannearviota. Se on tosi hyvä asia ja vahvuus myös tässä kun mietitään puheeksiantoa ja neuvonnan ikään kuin sijoittamista siihen sosiaalityön vuorovaikutukseen. Et sosiaalityössähän tarkastellaan asiakkaan tarpeita, tilanteita kokonaisvaltaisesti kokonaisuutena, ja koska alkoholin käyttö on osa tätä kokonaisuutta, osa asiakkaan kokonaistilannetta, ja tosiaan vaikuttaa moneen suuntaan, niin sen takia oikeastaan voidaan jopa ajatella, että tällainen tilannearvio, kun se tehdään, niin se jopa niin kuin edellyttää keskustelua tästä aiheesta ja sitä, että otetaan tämä asia puheeksi ja selvitetään se, että minkälainen asema, jos minkälainen alkoholin käytöllä on asiakkaan elämässä ja vaikuttaako se sitten mahdollisesti näihin muihin elämän osa-alueisiin ja muihin mahdollisiin asioihin, joita siinä sitten ilmenee siinä asiakaskohtaamisessa. Sosiaalityöntekijät on motivoivan vuorovaikutuksen ammattilaisia, mikä on ihan valtavan hieno juttu, kun ajatellaan alkoholin käytön puheeksiottoa ja käyttöön liittyvää neuvontaa mini-intervention soveltavista. Toi motivaatio nousi tuolla melkein joka esityksessä aamupäivällä esiin jossain kohdassa. Ja tosiaan siis se, että sosiaalityön ytimessä tämä motivointi on ja sen taidon hyödyntäminen tässä puheeksiotossa ja neuvonnassa, niin sitä ilman muuta kannattaa tehdä. Näin, siinä oli tosiaan joitain syitä siihen, että minkä takia nyt sitten kannattaa kysyä ja ottaa puheeksi. Syitä on tosi paljon enemmänkin tietysti, mutta tuossa oli nyt jonkunlainen hahmotelma siitä. Ja tosiaan edetä vähän tuollaisiin syihin, mitkä on sitten niin kuin nimenomaan sosiaalityöspesifejä ehkä enemmän. Mutta sitten kysymys siitä, että miten. Nyt mä pääsen tähän mun tutkimukseeni sitten, tai sitä enemmän tässä hyödyntämään. Eli mä koitan nyt tosiaan vastata tähän kysymykseen sillä lailla, että mä hyödynnän tutkimusta, jota mä oon tehnyt, väitöskirjatutkimusta. Mä oon käyttänyt siinä menetelmänä tällaista laadullisen asennetutkimuksen menetelmää, ja mä haastattelin sosiaalityön asiakkaita ja ammattilaisia tuohon tutkimukseen. 14 molempia osallistui, ja mä pyysin näitä mun haastateltavia kommentoimaan 8 väittämää, josta kaikki käsitteli alkoholin käytön puheeksiottoa ja käyttöön liittyvää neuvontaa jollain lailla. Ja se, mitä mä sitten niin kun katsoin siitä, niin oli oikeastaan se, että miten nämä asiakkaat ja ammattilaiset nyt sitten asennoitu näihin väittämiin, ja sitten toiseksi, että asennoituko he samoin, vai oliko tässä sitten eroavaisuuksia asiakkaiden ja ammattilaisten välillä. Tässä nyt kyseisessä esityksessä mä tosiaan koitan kiinnittää sitten huomioon siihen, että mitä tämä asennoituminen kaiken kaikkiaan kertoi siitä, että miten aikuissosiaalityössä kannattaa kysyä alkoholin käytöstä ja tarjota näitä neuvoja, että mitä tästä tutkimuksesta voidaan saada irti. Ja kun mä nyt tätä kysymystä mietin, niin mä päädyin jaottelemaan nämä asiat, mitkä liittyy tähän miten kysymykseen, niin 3 tällaisen teeman alle. Eli ensinnäkin niin, että olisi tärkeää toteuttaa tämä puheeksiotto ja neuvonta niin, että se kuuluu, se on nimenomaan osa sosiaalityötä ja että se on sitä, olisi sitä sekä ammattilaiselle että asiakkaalle, että sitten tälle niin kuin kaikelle laajemmalle, mistä oli paljon puhetta tuossa aamupäivällä esimiehelle johdolle ihan poliittisella tasolla ja näin, että se tosiaan nähtäisi sinne kuuluvaksi. Toisekseen sitten motivoivaa vuorovaikutusta hyödyntäen, joka tosiaan on tuossa mini-intervention ytimessä kaiken kaikkiaan ja joka ilman muuta sosiaalityössä se sosiaalityöntekijän ammattilaisen osaamisen vahvuus on. Ja sitten 3. ylipäätään tällaisen vuorovaikutuksen dynamiikkaa tunnustellen. Mä koitan nyt
hahmottaa sitä, että mitä mä näillä tarkoitan, niin esittämällä tuollaisia aineistoesimerkkejä mun tutkimuksestani. Ja ensin tosiaan tämä puheeksiottajaneuvonta osana sosiaalityötä osuus. Lyhyesti ensin, että tosiaan tutkimuksen valossa näyttäisi siltä, myös muidenkin tutkimuksen kuin mun tutkimuksen, että niin se on tosiaan tärkeää, että puheeksiottajaneuvonta osaksi sosiaalityötä mielletään. Tällaisen työroolin istuvuuden ja omaa pätevyyttä koskevan varmuuden on havaittu lisäävän sosiaalityön ammattilaisten halukkuutta keskustella asiakkaan alkoholin käytöstä. Eli sen, että ajatellaan, että se tosiaan on osa omaa työnkuvaa ja että on siinä se oma roolivarmuus hyvä, että pystyy kysymään ja neuvomaan aiheeseen liittyen. Ja sitten on havaittu, että puheeksiottajaneuvonta helpottuu silloin, jos asiakkaat ja ammattilaiset jakaa tällaisen yhteisen ymmärryksen siitä, että tosiaan puheeksiottajaneuvonta kuuluu sosiaalityöhön. Siitä tulee helpompaa siitä vuorovaikutuksesta myös. Tällainen yhteisymmärrys ei ole kuitenkaan millään lailla itsestään selvää, ikävä kyllä. Ja helposti sosiaalityön vuorovaikutuksessa voi tulla erimielisyyttäkin siitä, että minkälaisia oikeuksia ja velvollisuuksia asiakkailla ja ammattilaisilla on. Ja tämä on tosi olennainen kysymys. Joo, sitten tosiaan näihin aineistootteisiin, niin mun aineistossa tämä näkemys, jossa ammattilaiset näki puheeksioton ja neuvonnan osana omaa toimenkuvansa, niin se oli tosi vahva, hyvin vallitseva näkemys. Toi pieni T tuolla edessä tarkoittaa, että kyseessä on ammattilaisen kommentti. Sitten jos siellä on pieni A, niin sitten se on asiakkaan kommentti. Mä innostuin poimimaan tähän ihan kauheasti näitä otteita ja mä en aio niitä kaikkia teille lukea, mutta poimin joitain nyt tässä ihan esimerkinomaisesti. Eli tuossa on nyt esimerkiksi yksi työntekijä haastateltu sanonut, että mun mielestä se kuuluu mun ammattiin ottaa se alkoholin käyttö puheeksi, että mä en koe sitä vaikeana, että mä kartoitan samalla aina kaikki päihteiden käytön, myös huumeiden käytön ja tupakan polton ja kaikki. Että se on ikään kuin osa sitä kokonaisuutta. Sitä, että minkä takia nähtiin sitten, että tämä puheeksiottajaneuvonta kuuluu omaan toimenkuvaan, niin tämä liittyy hyvin vahvasti tuohon kysymykseen, mitä tuossa alussa vähän sivusin, että ajateltiin, että nimenomaan alkoholin ongelmakäyttö on asia, joka helposti kietoutuu muihinkin ongelmia, jotka liittyy siihen niin kuin asiakkaan kokonaistilanteeseen hyvin vahvasti. Ja tuossa on esimerkiksi työntekijä sanonut, että yleensä meidän asiakkaat on ihmisiä, joilla on muutenkin jo elämässä, ei välttämättä mene niin hyvin. Ja silloin se on jotenkin aika luonteva konteksti niin kuin ottaa puheeksi myös se alkoholin käyttö, kysyä siitä. Ja tietenkin sen kokemuksen perusteella, että hyvin useinhan nämä ongelmat kasautuu. Eli kun on paljon muita ongelmia, niin sitten on myös sen viinan kanssa ongelmia. Eli tavallaan tämä tietoisuus siitä, että näin todella on, että ongelmat kasaantuu ja alkoholin ongelmakäyttö voi olla osa sitä, niin se oli näiden ammattilaishaastateltavien keskuudessa hyvin vahva. Sitten asiakkaat. Myös asiakkaiden kohdalla tämä näkemys, että tosiaan puheeksiottajaneuvonta kuuluu ammattilaiselle, niin se oli tosi vahva. Vahva näkemys siitä. Ja tuossa on muun muassa yksi asiakas sanonut, että mä oon saanut sellaisen kuvan, että niiden työ on kysyyssä joka kerta. Ja että kyllä ne nyt haluaa tietää, missä mennään. Ja mun mielestä tietyissä tapauksissa niillä on oikeuskin siihen. Eli katsottiin, että myös asiakkaiden puolesta, että tämä tosiaan on asia, joka sosiaalityön ammattilaiselle kuuluu. Sitten ihan näin yksinkertaista, ikävä kyllä, ei kuitenkaan tämä ollut, että tavallaan puheeksiottajan neuvonta hyvin vahvasti miellettiin osaksi sosiaalityötä, mutta sitten jossain kommenteissa se saatiin mieltää hiukan hankalaksi osaksi tätä sosiaalityötä syystä tai toisesta. Ammattilaisten kommenteissa
oli paljon tällaista hankaluutta, että ajateltiin, että jos alkoholin ongelmakäyttö otetaan puheeksi, siitä keskustellaan, niin mihin se sitten johtaa, mitkä on ne seuraukset. Ja tavallaan pelko siitä, että se sitten vaikuttaa jonkunlaisiin asiakkaan oikeuksiin ja etuuksiin. Ja tällainen jotenkin asetelma, että ollaan ikään kuin tekemisissä siinä viranomaisen kanssa, niin se jotenkin niin kuin tuntui tuovan siihen sitten joidenkin haastateltavien puheessa sellaisen oman lisänsä. Että tuossa on yksi kommentti asiakkaalta, jossa sanotaan, että vaikka se on sosiaalinen ongelma, niin ihmiset monta kertaa ei todellakaan halua puhua näistä asioista SOS-puolella, koska he ajattelee, että niiltä tiputetaan jotain näitä sosiaalisia oikeuksia, etuuksia. Ja tämä on sellainen kysymys, joka nimenomaan luonnehtii sosiaalityötä kontekstin. Tosi keskeistä tältä kannalta on se, että tunnustetaanko alkoholin ongelmakäyttö sosiaaliseksi ongelmaksi vai pidetäänkö sitä enemmän terveysongelmana. Selvää tietysti on, että molempiahan se on. Ja se, mutta se tavallaan, että miten sosiaalityön asiakkaat ja ammattilaiset sen hahmottaa ja ihmiset ylipäätään niin kuin hahmottaa, että mistä silloin puhutaan, kun puhutaan alkoholiongelmasta, niin on tosi keskeinen kysymys tämän kannalta, että onko se osa sosiaalityötä. Tuossa on tosiaan yksi asiakas kommentoinut, että ei mulla ole koskaan tullut puheeksi sosiaalityöntekijän kanssa, enkä mä ole kuullut, että joku olisi puhunut sosiaalityöntekijän kanssa alkoholista. Ja tällaisiakin kommentteja oli asiakkaiden taholta, varsinkin ja myös tuossa työntekijän kommentissa, joka on tuossa yläpuolella, niin tulee esiin se, että tavallaan hyväksytään ehkä helpommin se, asiakkaat saattaa hyväksyä, että terveyteen liittyen alkoholista saa puhua, mutta sitten välttämättä näihin sosiaaliasioihin liittyen ei aina vielä. Tämä on tosi keskeistä. Mä esitän tällaiset lyhyet johtopäätökset nyt tällaisen jokaisen kokonaisuuden päätteeksi tässä. Eli on tosiaan olennaista se, että jaetaan tämä yhteinen ymmärrys, jossa puheeksotto ja neuvonta on osa sosiaalityötä. Ja tällaista yhteistä ymmärrystä on mahdollista rakentaa, on mahdollista viestiä asiakassuhteen osapuolelle siitä, että tosiaan alkoholin käytön puheeksotto ja neuvonta kuuluu sosiaalityöhön eri tavoin. Koulutuksen määrä on tärkeä, se viestii tuleville ammattilaisille siitä, että millainen painoarvo tälle aihepiirille tulisi työssä antaa. Sosiaalityön koulutukseen, ikävä kyllä valitettavan vähän vaihdeaiheista koulutusta pakollisena. Koulutusohjelmana sisältyy johdon esimiehen työtavereiden laajempi poliittinen tuki. Siitä oli paljon puhetta tuossa jo aamupäivällä. Sitten tosiaan toisena tämä motivoiva vuorovaikutus, joka tosiaan tuli myös monesti esiin tuossa aamupäivällä jo. Ja motivointi, kuten on sanonut, on tosiaan tällainen ikään kuin puheeksotto ja neuvonnan kulmakivi ja tosi keskeinen asia siinä. Ja sosiaalityössä ilman muuta, kun tämä taito on niin vahva, niin se on jotain, mitä kannattaa hyödyntää. Tämä tuli tosi vahvasti esille myös näissä mun aineistonäytteissäni. Ja niin kuin näkemys siitä, että tällainen asiakaslähtöisyys, kuuntelu ja kiinnostus on tosi olennaista tässä puheeksotossa ja neuvonnassa. Se on asiakas sanonut, että kyllä mun mielestä pitää mennä aika pitkälti asiakkaan ehdoilla, mitä se itse haluaa tehdä asian suhteen. Tuki, usko, ymmärrys oli myös sellaisia asioita, jotka hyvin vahvasti luonnehti tätä niin kuin kuvausta siitä, että minkä tyyppistä vuorovaikutusta kannattaisi silloin harjoittaa, kun kysytään alkoholin käytöstä ja aiheeseen liittyviä neuvoja annetaan. Tuossa on asiakkaan kommentti taas, että päätös on asiakkaan, mutta jos sosiaalityöntekijä tukee oikealla tavalla ja uskoo siihen asiakkaaseen. Kaiken kaikkiaan sellainen ydin tässä kaikessa tuntuu olevan se niin kuin herättely asiakkaan omaan oivallukseen tässä. Että tavallaan niin kuin motivoivan vuorovaikutuksen keinoin pyritään siihen, että se asiakas itse
oivaltaa tilanteen, että se syntyy se halu ja siirtyy siihen asiakkaaseen se halu niin kuin tehdä asialle jotain. Näitä tämän tapaisia kommentteja oli tosi paljon sekä ammattilaisten että sitten asiakkaiden aineistossa. Esimerkiksi tässä on asiakkaan kommentti, jossa sanotaan, että no ei suoranaisesti, mutta se voi just silleen niin kuin hienovaraisesti ohjata ihmisen tajuamaan, että se olisi niin kuin hänen oma idea, että nyt täytyy vähän parantaa elämäntyyliä. Ja tämä oli tosi kiinnostavaa, että tämä eli niin vahvasti myös asiakkaiden kommenteissa, tämä ihan sama puhetapa. Sitten tämä niin kuin motivoivan vuorovaikutuksen tyyli tosi vahvasti asettu vastakkain tällaisen kontrollin ja sanelun kanssa sekä ammattilaisten että asiakkaiden kommentissa, eli se näyttäytyisi jonain, mitä ei kannata tehdä. Tuossa on motivoivan vuorovaikutuksen periaatteet listattu vähän muunnelma niistä tuosta Millerin ja Rolnickin versiosta. Ja kun niitä katsoo, niin huomaa, että nuo kommentit, mitä tuossa oli, niin tosi vahvasti niiden alle sijoittuu ihan kaikista. Mä en ikävä kyllä millään ehtinyt tähän mun esitykseen poimia kommentteja. Toi rakenteen ja perustelun antaminen ja vastarinnan välttäminen on sellaisia, jotka enemmän sijoittuu tuohon mun kolmanteen ja viimeiseen teemaan, mutta nuo alemmat kuusi siinä, niin hyvin vahvasti luonnehtii tuon tyyppistä vuorovaikutusta, mitä tuossa lyhyesti esittelin. Eli tosissaan motivoiva vuorovaikutus hahmottuu tosi kannatettavaksi puheeksoto- ja neuvonnan tavaksi sekä asiakkaiden että ammattilaisten näkökulmasta. Ja se on olennaista, että se on sellainen asia, josta tuntuisi vallitseva hyvin vahva yhteisymmärrys asiakassuhteen molempien osapuolten kesken. Sitten tosiaan ihan viimeisenä tämä vuorovaikutuksen dynamiikka. Eli puheeksotossa ja neuvonnassa tosiaan vuorovaikutuksestahan siitä on kyse, ja se kannattaa huomioida. Ja puheeksotossa ja neuvonnassa helposti voi käydä niin, että tämän keskustelun osapuolet ymmärtää eri tavoin, että minkälaisesta vuorovaikutusasetelmasta on nyt kyse. Tuossa oli tuossa aamupäivän viimeisimmissä sessioissa puhe tästä tanssista. Ja sitten tavallaan niin kun on myös huomioitava se, että voi käydä niinkin, että asiakas ja ammattilainen he ikään kuin tanssii vähän erilaisia tansseja, eikä välttämättä ymmärrä toisiaan siinä puheeksoton tilanteessa, että asiakas voi tulkita esimerkiksi puheeksoton epäilyksi silloin, kun taas ammattilainen ajattelee, että kyseessä on tällainen niin kun tilanteen normaali kartoitus. Siinä tosiaan kaikista yleisin tässäkin ikään kuin teemassa oli näkemys siitä sekä asiakkaiden että ammattilaisten keskuudessa, että kyseessähän on nyt siis ihan normaali kysymys. Tuossa on työntekijä sanonut, että jos mulla on se 140 asiakasta, niin ehkä 3-4 on loukkaantunut siitä. Eli niin kuin tällaisia vuorovaikutuksen ongelmia, niin niitä ei pidetty lopulta ihan kauhean tyypillisinä. Mutta se, mikä oli kaikista tyypillisin tähän vuorovaikutukseen liittyvä ongelma, oli just toi, minkä mainitsin, että asiakas tulkitsee, että kyseessä on epäily, tai työntekijä ajattelee, että asiakas ajattelee, että hän epäilee, kun hän kysyy alkoholin käytöstä. Tämä nousi esiin sekä ammattilaisten että asiakkaiden kommenteissa ja tiivistyy tuohon lauseeseen, että näytänkö mä muka siltä. Toinen tällainen oli sosiaalityön asiakkaan stereotypia, eli ajateltiin, että otetaan puheeksi sen takia, että olen nyt sosiaalityön asiakkaana, ja sitten tuo työntekijä ajattelee, että kaikki, kuten tässä nyt sanotaan, että jos ihmiset ajattelee, että kaikki on deekuja, jotka menee sossuun, taas tiivistyy tähän. Mutta hyvät uutiset näistä oli se, että tosiaan tätä epäilyä stereotypiaa, niin sitä katsottiin sekä asiakkaiden että ammattilaisten kommenteissa, että sitä voidaan hälventää perustelujen avulla perustelemalla, että minkä takia kysytään siitä alkoholin käytöstä. Ja yksi mahdollisuus oli perustella tätä puheeksottoa sillä, että tämä on rutiini, tämä kuuluu tilannearvioon. Tämä on myös asia, joka nousi esiin sekä asiakkaiden että ammattilaisten kommenteista. Se on hyvä, että
ikään kuin, kuten tässä on sanottu, että ei ole leimaavaa, se on mun mielestä tasapuolista, jos me tehdään se aina. Toinen mahdollisuus oli perustella asia toimenkuvalla, eli sillä työntekijä, että tämä tosiaan kuuluu mun työhön ja on osa sitä. Sen takia otan puheeksi, en sen takia, että epäilen tai että pidän kaikkia sosiaalityön asiakkaita alkoholin ongelmakäyttäjinä. Johtopäätöksenä tosiaan tästä vielä, että sekä asiakkailla että ammattilaisilla on selvää, että puheeksotto rutiinina ammattilaisen tehtävänä, jos tämä on selvä yhteisymmärrys, niin silloin tämä tulkinta epäilystä ja stereotypiasta hälvenee. Ja vielä se, että onneksi kaiken lisäksi tämä on aika helppo asia hälventää silloin, jos puheeksotto ja neuvonta nimenomaan kytketään tähän tilannearvioon, jos se tehdään kaikille. Ja jos se, että tehdään kaikille, niin tuodaan myös esiin sekä näille ammattilaisille että sitten asiakkaille. Yes. Kiitos.